Hei! Olen Sanna Salonen ja soitan sopraanosaksofonia. Muita yleisiä ovat altto, tenori ja baritonisaksofonit. Saksofoni on 1800-luvun puolessa välissä keksitty puupuhallin ja 1900-luvulla siitä tuli erittäin suosittu soitin. Eniten saksofonia on käytetty jatsissa, klassisessa musiikissa ja soittokunnissa, mutta se taipuu hyvin monenlaiseen musiikkityyliin. Luonteeltaan saksofoni on ketterä ja solistinen. Jos saksofonin soitto kiinnostaa, tule ihmeessä tunneille kokeilemaan.